Hei, tuu mun kanssa käymään Helsingin treeneissä. Ensiksi varusteet auton kyytiin ja sitten matka kohti Helsinkiä. Niillä on kesäisin joka torstai treenit, joten päätin lähteä vierailemaan siellä. Matkalla nopea pysähdys hakemaan vähän juotavaa, sillä luvassa on kuuma kesäpäivä. Paikan päällä auto parkkiin ja kamat viereiseen puistoon, jossa treenit ovat. Seuraavaksi sitten varusteet päälle. Ensimmäinen kerros on pehmuksia ja toinen kerros sitten suojaavampi. Näiden päälle tulee sitten 1500-luvun jalkaväen mukainen vaatekerros, jotta ulospäin kokonaisuus näyttää historialliselta. Tämän jälkeen otettiinkin sitten matseja paikalla olijoiden kanssa. Ja kuten huomaatte, vaihtelua on paljon, minkälaista aseistusta porukka tykkäsi käyttää. Välissä toki kypärää välillä pois päästä, viileitä juotavaa ja keskustelua hyvässä seurassa, kunnes taas jatketaan lisää. Lopuksi tietenkin vielä varusteet takaisin kasaan ja autolla kohti kotia tyytyväisenä päivän treeneihin.